Siellä ensimmäisenä vaihtoo Polvijärven urheilijat, sitten Lieksan urheilijat ja Lieksan urheilijat vaihtoi ensimmäisenä myöskin naisten sarjassa. Nyt tullaan jo loppusuoralle ja siinä rataa 4 näyttää, että tuli kovite, eli Pyhäselän urheilijat. Anteeksi, isä urheilijat tulee niin miesensarjan voittoon. Siinä Joona Åker tuohon viestin ja sitten tulee Polvijärven urheilijat, Jari Räsänen ja